Yeah. Now we got the Fortnite beat. Yeah, Fortnite. Yeah, you know we are here for the Fortnite beat, guys. Se ti het momenteel Forti varten. Eksni. Only got the PD skin on Fortnite, but doesn't matter, it's a very good skin. Cranking until like 80s, finding pumps in the chest. Ja se tiedämme tulla aina Forti, aina duosta, solosta, mikä ei ota squad, kun sä tiedät niitä paljon bottia, aina siellä campii, en mä tiedä mitään muut pitää sanoa, aina camping botti, I don't know what the hell bro. Now we got the headshot with the bomb in the SMG and straight to the head, then crash 90s and snipe into the golden place. Jos meillä on Victory Crown, sä tiedät, että me tullaan sinne. Me ei tehdä mitään muut kuin vapaata Fortia. Arha mikä aina tuo aina duos. Jos me tullaan sinne lobby, sun Victory Crown lähtee. Yes sir. Fyrstik on kaikki deadly skinni. Jos sä näet sen sun takana, sun better pidä killi. Sun duon kanssa sama aikaa, kun se on niin deadly, se vetää sun suoraan. Yeah. Only got the PD skin on Fortnite, but doesn't matter, it's a very good skin. Cranking until like 80s, finding pumps in the chest. Ja se tiedät me tullaan aina Forti, aina duosta, solosta, mikä ei ota squad, kun sä tiedät niitä on paljon bottia, aina siellä campii, en mä tiedä mitään muut pitää sanoa, aina camping botti, I don't know what the hell bro. Ja sano mä haluan ostaa Travis Scott, kun mä haluan Travis Scott. Kaikki haluan Travis Scott. Yeah. Arva mitä? Mulla on Fortis kaikki skinit. Älä kysy, miksi mä käppään, kos mä häkäsin tää paskaa peliä. Jos tuut munka box fightiin,